Se on Markus ja Johanna tässä, terve! Nyt ei olla Ylläksellä pyöräilemässä, vaan Saariston Rengastiellä. Tässä jaksossa vietetään 2 päivää Houtskarissa. Kiitoksia. Noniin, nyt saavutaan Houtskariin. 0,5 tunnin lauttamatka oli tuosta Korppoosta. Ja siellä oli hirveä helle ja täällä on, voisi sanoa, että viileä. Jopa mulla tulee sellainen fiilis, että voisi lyödä tuommoista pitkähihasta päälle, mutta ehkä se tässä ajaessa lämpenee. Rullaan nyt merkittävästi paremmin, kun laitoin tuonne takarenkaaseen tuolla satamassa ilmaa. On paljon kevyempi polkea. Jännää, miten joka saari on ollut tämmönen ihan eri oloinen. Tai siis silleen, että on niinku, muuttuu tää maisema joka saarella omanlaisiksi. Nauvossa oli paljon peltoa ja täällä niinku on ollut aina toistaiseksi enempi metsää ja nyt tuli nyt ensimmäiset talot. Mutta täällä on niinku jotenkin toi puusto tulee tuohon niinku ympärille. Et Nauvossa oli enempi semmoista avarampaa näkymää, joka toki johtui siitä, että se oli tehty pelloksi, mutta mielenkiintoista. Metsä on ihan erinäköistä kuin Nauvossa. Sen verran hyvä alamäki oli, piti ruveta ihan katsoa mittari, ettei aja ylinopeutta. Kaikkea sitä. Varmaan tulee sitten ylämäki, kun oli hyvä alamäki. No ei tullut. Jännää. No, jossakin kohtaa se kyllä takaisin otetaan. Vaikka tässä oli kyllä aika monta tuommoista loivaa ylämäkeä. Noi manuaalipyöräilijät, ne piti epäkohteliaasti tuossa ohittaa, kun ne menivät niin hitaasti ylämäessä, ettei tällä malttanut ajaa. Mä odotan, että jos tää tasottuu tästä, niin varmaan kohta hujahtaa meidän ohi jonkun ajan kuluttua. Saaristomuseo Gesthamn. Mennäänkö me tonne? Joo, varmaan sinne. Mennään jo kirkonkylään, kun siellä on se kauppa. Mossalaan kääntyy tästä, mutta hetkinen. Pitäisikö meidän jatkaa? Joo, jatketaan sinne. Siinä oli tämmönen ensteksemäinen ihan turvallisesti ajava pakettiauto. Odotti, että on näkyvyyttä ennen kuin lähtee ohittamaan. Noin juuri. Nauvon puolella niin vetäisi tässä vaan tiukasti vasenta kaistaa näkemättä ollenkaan toiselle puolelle. Nyt tullaan Houtskari Cityyn. Siinä oli jo joku aika sitten taajaman merkki ja katsotaan milloin varsinainen keskus täältä tulee vastaan. Meidän selvittelyn tai Johanna googlasi, että täällä olisi saaren ainut varsinainen kauppa. Voi hyvinkin pitää paikkaansa ja erittäin mahdollista, koska ei ole kovin iso saari. Mutta sinne ollaan menossa. Saaristolaistori. Tässä M-Market. Tänne. No niin. Joo, ja nythän me pitäisi katsoa sen verran, että sielläkin joku ravinteli on, mutta jos me jotain laitetaan itten, niin noin. Ja nyt kun tullaan Mossala Cityn suunnasta, niin käännetään oikealle. Houtskarin Cityn suunnasta, niin käännetään oikealle tänne Mossalaan. Eli lautta olisi ollut tuolta, jos olisi ollut lautalta tänne päin. Mukava on vähän ollut täällä autoja täällä Houtskarissa. Tää on ollut on niitä jonkun verran, mutta ei ole silleen ollenkaan samalla tavalla kuin Nauvossa. Että ehkä tää ei nyt sit vedä samalla tavalla turistia yhtä lailla autoilijaturistia. Mä en tiedä mitä kautta ne vetää siitä Nauvossa sitten eteenpäin, kun ei kerran täällä ole. Hei! Jos lähdetään joskus jonnekin pidemmälle, niin pitää meidänkin tommonen peräkärry hommata.
mahtuu enempi tavaraa. Siinä oli peräkärry sillä miehellä. Se oli semmonen, mikä oli niinku suora jatkumo siitä fillarista. Eikä me nyt jo tulla, vai onko tää joku väli? Ei, niinku tässä on näitä välilosseja, niin onkin. Joo. Ajattelin, että ei näin lyhyt matka ollut, mutta... Katsotaan, ehtikö juuri lähtemään ennen meitä vai osutaanko silleen parahultaisesti? Kivimon lossi. Hyvin ehdittiin. On vielä toinenkin joo. Mä ehdin unohtaa kokonaan tässä. Kyllä niin lyhkäisiä välejä nää, että näin ilmeisesti näille ei ole mitään aikataulua, että menee vaan ees takaisin. Muuta kuin sitten niin oli ne ruokatauot. 60 tonnia kestää, ehkä se just meidät. Tai taukoota. Kivimon lossi. Jörkkö, onkohan se nyt sitten se seuraava, 7,8 kilometriä, onko se sitten seuraava lossi vai mitenhän tää nyt meni? Vai lähtikö täältä eri suuntiin? No, se selviää. Ei tullut taas katsottua yhtään karttaa. Oletus oli, että kyllä täältä tien perille menee ja kylttäjä on. Ja näin se on mennyt toistaiseksi sillä metodilla aika hyvin. Ainut oli siellä, mikä se on, Kultarannassa, niin siellä piti vähän setviä, kun kyltit yhtäkkiä katosi. Kauniin näköistä, kovin vehreää. Ihan jotenkin erilaista kuin taas nyt kun odotin. Mä niin ajattelin, että koko ajan menisi semmoiseksi niin karummaksi, mutta tämähän on hyvin tämmöistä vehreää. Ilmeisesti Houtskariin on hyvää maata osunut sitten. Peltoja ei vaan ole kauhean paljon, että jännää. Täällä näkyy vähän enemmän tätä merta täällä Houtskarin suunnalla kuin mitä noilla muilla saarilla on näkynyt. Tie on rakennettu rannempaan. Ei ole ihan keskellä saarta. Näkemiseste. Näkymäeste. Mikä se toi navetta? Ohoi, nyt on kuule. Tää on se näkymäeste. Nyt on nähty lampaitakin täällä. Mä olin jotenkin ajatellut, että täällä olisi paljon enempi. Se on ehkä vaan tämmönen Norja-juttu, että niitä on niitä lampaita paljon. Siellä on semmosia selkeästikin pässikaritsoita, oli kanssa aika monta, jotka yritti harjoitella pässinä oloa. Kauheat närät. Ai, kato. Johanna, mä pysähdyn. Merikotka. Ja taas varotaan uivia autoja. Tässä on joku ravintola, Båthus, Björkö Båthus, nyt ei mennä syömään. Oi, justko se lähti. Ei olisi pitänyt pysähtyä kuvaamaan merikotkaa. Nyt sitten hirveä skaba noiden kanssa, että kummat on ensin Mossalaa toisella lautalla. Me ei mennä lautalle, mennään sinne mökkikylään. Noniin. Nyt saavumme Mossalaan. Glasshallplatsen 250 metriä. 250 päästä jäätelöä. Oisko jäätelöt?
Se olikin kyllä hyvää itse tehtyä jäätelöä. Uuniomenan jäätelö oli kyllä ihan mielettömän hyvä. Pitää varmaan ehkä huomenna tulla uudestaan jäätelölle. Vähän vanhempi traktori. Fordi. No niin, nyt alkaa sitten taas olla päivän pyöräilyt. Ehkä mahdollisesti pyöräilty. Tullaan tänne meidän 2 seuraavan yön majapaikkaan. Miskähän toi surisee toi, kun mä painan jarrua. Jännä. Reception eteenpäin. Ja tänne. No, tämähän on ihan jes. Positiivista. Luulin joutuvani nyrkkipyykille tai katselemaan nyrkkipyykkiä. Mutta sitten aina kannattaa kysyä. Tässä Kanafarmari-alueella, niin siellä on kuulemma pesutupa. Niin 10 eurolla saa pestä niin paljon pyykkiä kuin lystää. Mutta kunhan mä nyt löydän sen pesutuvan jostain. Jossain niitä on niitä. Sitten kai siis hajun perusteella löytyy se alue. Jossakin semmosia valkoisia autoja ja kärrejä on. Täällä olisi. Hei! Tyhjää kuin mikä. Jos tätä lenkkiä ajatte, niin Mossalassa voi pistää pyykkiä. Jos täällä niinku majoittuu. Täällä ollaan näköalatornissa. Se on selkeästikin täällä semmonen juttu. Joka saarella on, ainakin tuntuu siltä, niin näköalatorni. Mutta tästä näkee, toisin kuin sitä edellisestä, ainakin merta. Niin tää ei ollutkaan mikään kierros. No tämä ei ollut. Oli se aina, että se oli semmoinen 2 kilsan. Niin tää ei ollut se 2 kilsan. Ei tää varmaan ollut. Tää vain tuntui 2 kilsalta. Se ei ole samaa. Niin vois. Isompi järvi. Siellä oli jossain joutsenia äsken, ne karkasivat jonnekin. Kauhealla hopulla tuli tuolta toiselta puolta tänne. Mä epäilen, että ne on tuolla Kaislikossa. Nyt katsotaan, jos saataisiin avain irti lukosta. Kielen pyytää apua, että miten tää lukitaan tää ovi. Näin. Se ei lähde kuin yhdessä asennossa tuo avain ja se on vaaka. Sitten lähdetään. Sulla on valot päällä. Ei se varmaan haittaa. Joo. Oli varmaan liian pitkään painettu plussaa. Joo. Nyt lähdetään tonne Houtsqari Cityin. Otetaan nyt virrat päälle. Houtsqari Cityin Houtsqari päiville. Siellä pitäisi olla jotakin aktiviteettia nyt sitten luvassa. Eilen illalla oli ihan tyyntä, mutta nyt on taas alkanut vähän tuulahtelemaan, mutta näyttäisi olevan meillä myötätuuli tonne Houtsqarin suuntaan. Kevyen tuntunen pyörä. Ai kevyen tuntunen, kun ei ole kasseja. Niin. Joo. Mä taas totesin, että mulla ei nämä aamuajot, niin mulla on aivan jumissa aina jalat, että Jaa. kauhean raskasta. Se on eilen sama homma. Sitten iltapäivästä ajasin vaikka ihan miten paljon pitää. Minä venyttelin aamulla lonkan koukistajia ja takareisia, niin Joo. Olen aina väsynyt aamusta. Tuu varmaan siitä, mutta sitten niin kuin eilenkin oli se, että
sitten kun pysähdyttiin siihen lautalle siihen kahvilaan tai siihen, niin sen jälkeen niin sitten jaksaa ihan mitä vaan. Joka päivä on ollut sama homma, että niin kuin ensimmäiseen taukoon saakka kauhean raskasta. Omituisen näköinen sun fillari, kun ei ole mitään laukkuja. Kyllä, niin. Joo. Koko ajan miettii, että mitä tosta puuttuu. Joo. Mulla on sentään fillarin korjauskamppeet ja sitten kameroita ja ei se ole etuveskaakaan, ei. Joo. Mulla ei ole vaatettakaan enempää matkassa, mutta ehkä tuon pärjää. Mulla on sadetakki ja sadehousut. On mulla housut täällä. Joo. Semmonen olisi pitänyt olla matkassa semmonen ohut takki tuulenpitävä. Mä mietin sitä sinun sinistä. Joo. Sitä oikein ohutta. Joo. Ja se olisi ollut fiksu ottaa. Tää voi muuttua yhtäkkiä vastatuuleksi, vaikka oli lähtiessä myötätuuli ja tie on suora. Omituista. Ja Houskarissa on paljon töyssyisempi asfaltti kuin muualla ja muutenkin vähän semmoista niinku köyhempi meininki niin sanotusti. Tai sanotaan näitä, toi Nauvoo ja Korppoo näytti semmoiselta vauraalta maaseudulta, mutta tää on enempi ollut semmonen, tuli semmoset kolarivivat tästä. Nyt on enempi semmonen niinku, ei ihan isossa rahassa olla kylvetty niinku satoja vuosia täällä. No, nyt tullaan taas, varotaan noita uimaan meneviä autoja sitten täällä taas. Nämähän menee nämä lossit tässä näiden saarten välillä niin kuin jatkuvasti, paitsi silloin kun niillä on ruokatauko. Mut nyt ei näköjään oo, koska siellä näyttäisi olevan liikettä. Se sanoo se rouva kyllä siinä, että hän tekee itsestä jäätelöä. Niin sano. Tulisiko se maito sit jostain tai Nordendaalista, kun se sanoo? Niin, en tiedä. Saattaa olla, että se oli joku tietyn paikan maito. Tossa on muuten noi tauot. Ei ne pitkään ole syömässä kyllä. Nämä pikkulossit, niin nämä on kyllä näppäriä, kun nämä vain tulee ja menee heti kun on asiakkaita. Ei ne jää odottamaan, että täyttyy, vaan heti kun on tyhjä, niin sitten jatketaan matkaa. Eikö tää se, mikä meni sladissa? Ole. Nytkin se lähti vetää tonne sivuun päin. Se on varmaan joku virtaus tässä. Seuraava lossi 7,8 kilometriä. Sitä voi joku ihmetellä, että minkä takia kuvataan aina lossien kohdalla. Mutta se johtuu siitä, että silloin näkyy vettä. Täällä näkyy täällä Houskarissa nyt vähän tiuhempaa, mutta ei ihan älyttömän tiuhaa kuitenkaan. Mutta muilla saarilla niin kyllä ne vesinäkymät on pääosin osuneet siihen joko siltaan tai sitten lossiin. Että näähän on nämä tiet aika pitkälti tehty keskelle saarta. No nyt on ruuhkaa. Jäädään tänne autojen perään odottamaan. Mistä niitä yhtäkkiä tähän niin tuli, kun edellisellä oli vain yksi auto? Ei ihan mennyt 50. Nyt me tullaan jo tänne Cityyn kohta. 3 kilometriä enää. Kylläpä vain matka taittuu. No niin. Oli vain onni, ettei toi 40 rajoitus ollut tuolla jo aikaisemmin, jos meni ylinopeuden puolelle tuossa alamäessä. Tuleeko ketään? Ei tule ketään. Käännytään Näsbyhyn, jossa on siis Houskaripäivät. Tänään pääsee ilmaiseksi museoon. Oli avointen ovien päivät. Mä luulen, että se ihan hirvittävän kallis ole muinakaan päivinä, mutta eikä siellä nyt pitää pyörähtää nyt, kun kerran tänne ollaan tultu. Mä en tiedä mitä muuta tekemistä täällä on. Niin olihan siellä minigolf
turnaus, mutta me ollaan ehkä varmaan vähän myöhässä siitä. Se saattoi olla, että siihen olisi pitänyt olla jo ilmoittautumassa. Samoin kuin perinneveneily, niin meiltä puuttuu sekä vene että kapteeni. Täällähän alkaa olla ihan ruuhkaa. Täällä on kuule Bemaria kuule jonossa ja kuinka. Tuossa käytiin eilen kaupassa ja jaha, no niin, tuollahan ne on ne markkinat. Sielläpä. Täälläpä on väkeä kuin pipo. No niin, ei ole ihan hiljaisia kyliä nämä Houtskarin kylät. Pitäänkö tästä liikkeelle? Täällähän on vaikka ja mitä. Ihan täällä onkin. Siitä kuule mattoja mukaan. Joo, ihania räsymattoja. Näppärä kuljettaa fillarilla. Joo. Ai täällä on kansallispuut päällä täällä. Ai, onpa kauhean. Joo. Täällä on tämmösiä jälleen kirpputori, vaan punkkitori, kun levitetty tuohon nurmikolle. Ja Eilakiilille tuliaisia. Mikä se nyt on toi? Nämä on ihan hienoja. On kiveille laitettu, kato noita. Joo. Täällä niitä voi pitää ulkona meillä. Tässä on ehkä tommonen kasvihuone. Näppärä kuljettaa pyörän perässä. Joo, semmonen mukaan. Paljon jää kaikkea ostamatta, kun ollaan fillarilla. Kyllä. Onkohan tätä nyt varmasti riittävästi. Paljon pieniä koiria. Olisi pitänyt tuoda Lillan mukaan. Tuolla käy tervehtimässä kaikkia. Tässä on tämmöisiä kivoja punottuja koirahihnoja, mutta ei tehdä Lillan ja Iitan kanssa poiskin tehdä. Joo. Lillani vetäisi kerran. Niin. Tankillahan tommonen olisi toiminut, kun sitä ei tarvittanut paljon pitää kiinnikään, kun se kulki niin hyvin. Pitikö mä käydä tuolla museossakin? Tuolla Niin, siellä piti kirkkokin. käydä kanssa, joo. On sinne saanut lehmää houkutella kyllä, että ton kyytiin lähtee. Lohkarikokoelma. Ai niin, siellä on erilaisia kiviä, mitä täältä löytyy. Muistatko, kun ennen oli kaikissa julkisilla sellaisia kivikokoelmia? En muista. Pankeissa oli. Ai jaa. Ei muista, säästöpankissakin oli. No niin. Täällä on veneen moottoreita. Jos jotain ymmärtäisi tekniikasta, niin näissä varmaan kauhean mielenkiintoisia. Kotkan mummolassa oli aina siellä oli, missä oli papan kaikki nuo venetarvikkeet ja muut, niin siellä haisena tälle. Niin no, tää harmi kun ei ole vielä semmosia videoita, mihin voisi ne tuoksut tallentaa. Nostettua ne veneet täällä ylös. Ne oli aina vedessä. Tämähän on ihan fiksu systeemi. Niin karkottaakohan toi tommonen lintuja tästä sitten, kun on tommonen iso jättilintu, niin ei uskalla joutsenitkaan tulla. Ja kato kaikkea näitä pensaita ja puita. Joo. Onkohan tämä auki vai kiinni? Pääsee tänne. Aivan komea. Mikä se tuo? Se on joku vaahtera. Eikö minä kanssa kato, mutta kun on niin pieni tuo lehti. Kai niitä on eri lajeja. Ihan taaja. Täällä on komea ruska, niin kuin puuruska. Niin muuten voi ollakin. Kello on rikki. Ei toimi, ei. Nyt mä olen keksinyt se, että mistä ne hiertymät pyöräillessä tulee. Ne ei suinkaan tule pyöräillessä, vaan ne tulee siinä, kun näissä pyöräilypökissä, kun kävelee tuolla lämpimässä, niin sitten pallit hiertyy verelle. En tiedä, onko vielä verellä, mutta onneksi on sitä
dermasiproktia, mutta valitettavasti se on tuolla kämpillä, kun ollaan tälleen vaan päiväajelulla. Normisti olisi kaikki mukana. Pitäisi olla aina kaikki mukana. Tarkoittaako Tresk järveä? Vai onko mä jotenkin mennyt niinku ihan niinku väärin ymmärtänyt? Ei täällä mitään järveä ole. Tässä alkaa olla niin heikkoa nykyisin tuo ruotsin kielen taito, että pitäisi kyllä vähän päivittää sitä. No niin. Tuolta se menee sinne hyppelikseen, hyppeis. Turku 96, sieltä on tultu. Ollaan kaukana kotoa. Niin se Turkukin oli kaukana kotoa, mutta silti. Onkohan tämä se järvi? Niinpä. Kato, kun mä ihmettelin, että eikö Tresk tarkoita järveä? Ja mä ihmettelin, että eihän täällä mitään järveä, mutta se on varmaan tää. Ai mitä? Eikö Tresk ole järvi? Ehkä. Joo, niin mä ihmettelin, että miksi on nimetty Tresk tuollaisen kylän nimeksi. Eikä missään näy järveä, mutta se on varmaan tää. Aivan. Se on ainoa järvi, niin sen takia kylä on nimetty. Eksoottista. Kannatti lähteä tänne vähän katsomaan. Tästä kevyyttä nousua, laskua ja kumpuilevaa ja sitten on mutkaa jatkuvasti ja hyvin vähän liikennettä. Sekin vielä tämmönen positiivinen. Ihan oli hyvä idea tää, että otettiin tälleen vähän pidempi reissu, että on niinku aikaa mennä näille poikkiteille, ettei ole pelkästään sitä, että vedetään toi ympärysreitti niin hirveällä vauhdilla läpi. Ja siinä on niinku venevaja tyylillä. Voi ajaa auton suoraan sisään, paitsi ei voi. Se oli joku tommonen navetan pääty. Täällä on vanhemmat traktorit täällä. Näitä on enemmän kuin mitä Korppoossa. Korppoossa on yksi ja uusi. Taas tulee traktori. Ja ne leikkaa matalaksi noita puskia. Se on varmaan tuolla se, mihin me ollaan menossa. Joo. Kyllä vain kauniita maisemia täällä. Tää on tätä jatkuvaa hehkutusta, sama kuin Lapissa, mutta jotenkin sitä on onnistunut nyt päätymään tämmöisiin paikkoihin pyöräilemään, missä on vaan kaunista. Ja kyllä tää nyt tälleen niin kun tää meidän valinta heinäkuuksi niin näyttää osoittautuneen aika hyväksi, koska enimmäkseen on ollut tämmöistä hyvää sortsikeliä, eli nytkin 17 astetta lämmintä, ei liian kylmä, ei liian kuuma, aivan täydellistä niin kuin minun mielestä. Johanna halusi, että olisi 10 astetta lämpimämpää, mutta sehän on aivan hirveä sellainen. Täällä olisi ollut Hotla kanssa, mikä oli meille yksi vaihtoehto, mutta sitten jostain syystä ei valittu sitä. Se oli varmaan sen takia, kun me päästään suoraan lähteä lautalla sitten eteenpäin siitä nykyisen majapaikan kohdalta tai jostain syystä. Jaahas. Ja tossa on taas ihan hyvä paikka. No tässä mä viehättävää paikka. On muuten hyvää. Sulle Okei. Onpahan. Sehän sopii. No, tää on semmoinen, mitä odotin. Toi olisi ollut eksoottinen. Lemon on liike parempi kyllä. Mutta tällä istuessa saa lukea monenlaista infoa, mutta ketkä keittiömestarit ovat täällä milläkin päivinä. Mainonta pelaa. Haluatko käydä vuoren päällä? Ei mulla ole hinkua, mutta sen jälkeen oli kukkia, mitä voisin kuvata. Aha. Haluatko sä käydä vuoren päällä? Ei sitä kuitenkaan mitään ihmeitä näy. Ei mulla mikään tarve on. Mä käyn illalla sen toisen vuoren päällä. Jos...
Niksautin eilisiltana selän ja nyt selkeästi buranan vaikutus alkaa loppua. Ei kiva, ei kiva. Onneksi ei ole paljon ajettavaa tänään. Mennään tonne Mossalaan takaisin Möksälle ja buranaa napaa ja venyttelemään. Kaikki mahdolliset pilatesliikkeet, jotka vain muistan. Ja noin, ei jääty auton alle. Ja mennä Mossala suuntaan. No niin, tulimme Roslaxiin ja täältä oli muistaakseni sitten lautta seuraavaan saareen, joka on juuri tullut rantaan, mutta ei se mitään, niitähän menee, se menee edes takaisin sinne, niin se ei tässä tapauksessa haittaa. Mutta mitä ilmeisesti meillä on autoja kyydissä, kun tulee niin monta vastaan. Kivimo Färjan. Otetaan Johannaa vähäsen, niin mikä se sille kohta saapuu. Kun tulee töyssy, niin pitää ottaa nosta seisomaan, muuten sattuu selkä. Jaa. Sillä kulukko sitten on. Joo. Huono vuorokausi kyllä. Keli on hyvä, mutta sattuu ja hajoaa kamppeen. Kirppis. Katsotaan miten kirppis toisi. Huussikirppis. Näetkö sä tätä? Huussikirppis. Ai kato, siellä on vaikka mitä myynnissä. Miten tää toimii? Käteisellä tai mobile payllä. Niin, siellä näkyy kaunis kukkapelto. Onko nälkä? No, mutta mennään sinne Jätskille. Joo. Ehkä sitten sen jälkeen taas ei ole nälkä. On nälkä kyllä, mutta ehkä siellä Jätskille, niin sitten se siirtys vähän, että voisi käydä syömässä siellä Mossalassa. Joo. Saaren Mossala Färja. Kyllä meitä sää suosii. Mitä? Kyllä meitä sää suosii. Kyllä. Tää on oikein täydellinen mun mielestä. Ei ole kuuma eikä kylmä. Ehkä pikkasen lämpimämpi sais olla. Minusta aivan hyvä. Mä tykkään sinusta 27. Mä 17 on täydellinen. Sitten kun menee yli 20, niin tulee hiki. Ei se pyöräillessä tule, kun tuulee. Kyllä se tulee. Siellä meillä on Jätski. Nyt ei ole ruuhkaa. Viimeksi oli kauhea jono. Ei ole nyt. Nyt on kyllä. Jaha. Mä otan ton salt caramel. Se oli kyllä ihan hyvä. No on tämäkin hyvä. Oliko sulla eilen tää? Oli. Oho. Mietin, minkälainen se on minttusuklaa, kun nämä on niin voimakkaat nämä maukut, niin se on varmaan tosi hyvää. En ole ihan varma, onko siellä koskaan sanonut näin hyvää jäätelöä. Mietin ihan samaa. No, todella herkullista. Oli vain hyvää jäätelöä, voi että. Harmillista, että täältä nyt lähdetään huomenna, ei saa enää jäätelöä. Tuli tuo Johannan ottama mustikkajäätelö, niin se oli tosi hyvä, mutta se uuniomenajäätelö oli kyllä kaikkein paras näistä, mikä mä söin eilen. Et nää oli vegaanisia jäätelöitä, niillä on maitoa ollenkaan. Mä ihmettelin vähän siinä sitten, kun siellä niinku siinä ihan niitä viimeisiä sulia siitä söin. Se oli niinku vetistä se, että se ei ole jäänyt semmoiseksi niinku kermaiseksi sinne pohjalle. Mutta ihan mielettömän hyvä. Tänään on polkenut täällä niinku laiskasti. Mä käyttänyt paljon enemmän akkua kuin mitä käytin eilen.
vaikka kilometrejä on niinku mun mielestä yhtään se enempää. Se on toi selkä kun nyt vihottelee, niin ettei mieli silleen niinku voimalla polkea, vaan pitää me rullaan tälleen kevyesti. Siinä mielessä sähköpillari on kyllä kiva, että tällä pystyy vähän säästelemään itseä silloin, jos ei ole haluja rasittaa tai on tarve mennä kevyesti. Seuraavassa jaksossa pyöräillään Iniön läpi Kustaviin.